Tervetuloa mukaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat ohjelmaan. Tämä ohjelma on keskeisen tärkeä, koska ongelmana seurakunnissa lähes laidasta laitaan, ei nyt välttämättä ihan kaikissa, on se, että nuoret jättävät seurakunnat. Ja tämä ilmiö on luonteen omaista erityisesti läntiselle maailmalle, ei niinkään tuolla Afrikassa tai Kaukoidässä, missä evankeliumia ensi kerran saarnataan, niin siellä tilanne on aika paljon toisenlainen, mutta meillähän media, tiedotusvälineet, koulut, yliopisto, akatemiat koko ajan paukuttavat nuorten päähän tätä Darwinin evoluutiota, ja se kyllä hyvin tehokkaasti tuhoaa Raamatun arvovallan. Kovalinjan ateistit on sanoneetkin, että evoluutio on voimakkain ase, millä ateismia levitetään. He on sanonut sen suoraan, että Darwinin evoluutioteoria on voimakkain ase kristinuskon tuhoamiseksi ja ateismin levittämiseksi. Ja kun tämän tietää ja sen on kuullut ateistien omasta suusta, niin ihmetyttää se, että jotkut seurakunnat on valinnut nuoriso-opetukseen tämän teistisen evoluution, eli pannaan niin kuin Jumala sinne ohjaamaan evoluutiota. Jumalasta tehdään semmoinen nopanheittäjä tai ruletin krupieri, joka pyörittää rulettia ja katsoo 4000 miljoonaa vuotta, että minkälainen tuote sieltä tulee. Ja kun ruletti on pyöritetty 4000 miljoonaa vuotta, niin vihdoin saadaan sieltä ihminen aikaiseksi. Niin ei tämmöinen Jumala ole mistään kotoisin, että ei tämmöistä Jumalaa kannata pitää esillä, vaan Raamatussahan ei ole mitään järkeä, jos ei ole olemassa syntilankeemusta, synnin tuloa, josta Jeesus meidät pelastaa. Et jos syntilankemusta ei ole, niin mihin me tarvitaan sitten vapahtajaa? Että tämä on hirvittävän pahaa myrkkyä seurakunnalle tämmöinen opetus, että opetetaan, että Jumala loi evoluution avulla, siis Jumala loi pahan maailman, eikä ihminen langennut syntiin, niin silloin vastuu synnistä ja perisynnistä niin menee niin kuin Jumalan piikkiin eikä ihmisen piikkiin, että syntiin langennut ihminen toi tänne kuoleman ja synnin. Että Raamatus ja kristinuskossa ei ole mitään järkeä, jos opetetaan teististä evoluutiota. Mä oon tästä kirjoittanut sellaisen kirjan, kun 6 päivää jakaa kristityt, jonka TV7 on julkaissut, että siitä selviää, mitä kristinuskolle tapahtuu, jos me tehdään niin kuin liberaaliteologit, että hylätään kristinuskosta huominen ja lankeemus, niin ei siitä jää mitään jäljellä. Mutta ei jää oikeastaan luonnontieteestäkään mitään jäljelle, jos opetetaan tällaista, että ihminen on ollut täällä 300 000 vuotta, koska ei se ole totta. Ei ihminen ole ollut täällä niin kauan, kun se olisi kuollut mutaatioiden aiheuttamiin ongelmiin jo 10 kertoja tuossa ajassa, mutta tähän palataan myöhemmin. Mistä ihminen sai valtavat aivonsa? No, yksi asia, mistä me ollaan samaa mieltä evoluution kannattajien ja ateistien kanssa, että meillä on isot aivot. Toinen on se, että mistä nämä isot aivot tuli. No tietysti Jumala loi meille isot aivot, koska me ollaan Jumalan kuvia. Ei oikeastaan mitään niin kuin selitystä sille, että miksi evoluutio olisi tehnyt tämmöiset isot aivot. Esimerkiksi kun lapsi syntyy, niin 50% siitä äidinmaidon energiasta, niin mitä kasvava lapsi saa, niin menee aivojen kasvattamiseen. Että lapset on, niillä on aikuiset aivot milloin? Lapsilla on aikuiset aivot, kun ne on 24 vuotta. Et se prosessi kestää aika kauan. Et vasta 24-vuotiaana sä tiedät, mikä sä haluat olla vanhana. Tästä seuraa monia mielenkiintoisia asioita, joihin mä en nyt mene. Osittain koskee tätä translakia, koska sanotaan, että teinit on autonomisia päättämään, onko se tyttöjä vai poikia teini-iässä, niin ei niillä ole kapasiteettia siihen, koska 24-vuotiaana ihminen tietää vasta, mitä se haluaa olla isona. Tulee niin kuin vääriä päätöksiä, mutta tämä on toinen asia ja siihen voidaan tarvittaessa palata, jos on aikaa. Mutta mistä me saatiin nämä valtavat aivot, jotka on todella jättimäiset? Niin no, darwinisteilla on ne on siinä mielessä hauskoja tyyppejä nämä ateistit, että niillä on aina selitys. Ne on niin kuin selitysautomaatteja. Sieltä tulee kuin apteekin hyllyltä se selitys. Niin sanoo, että juu, ihminen
sai suuret aivot, kun se oppi grillaamaan lihaa. Tuli proteiineja paljon, mutta tämä on täysin järjetön selitys, että ahmimalla niin kuin kilokaupalla proteiineja päivässä, niin ei saada suuria aivoja, mutta saadaan tuhoutuneet munuaiset. Että ei se niin kuin, väite on täysin mieletön. Ei kukaan tiedä, mistä ihminen sai valtavat aivonsa. Ne nyt vaan on valtavat aivot. Eli tässä kuvassa näkyy, että meidän aivojemme kapasiteetilla pystyy soittamaan vaikka pianoa sillä tavalla, että se hyvä pianisti pystyy vetämään tuosta muistista 10 000 nuottia. Se muistaa ne ulkoa ja se hakkaa pianoa ja se soittaa niin kuin omalla tyylillään kaiken lisäksi. Ja ihminen pystyy niin kuin motorisiin suorituksiin eri instrumenttien soiton lisäksi pystyy esimerkiksi jäätanssiin, joka on todella monimutkainen juttu. Tuossa kuvassa nähdään, miten jäätanssi sujuu. Ja ihmisen motoriset suorituskyvyt niin kuin yhtä kaukana eläimistä kuin itä on lännestä. Et voisitko kuvitella simpanssit tekemään tuon saman jäätanssiliikkeen, niin ei koskaan. Eli ihmisaivot mahdollistavat valtavat motoriset kyvyt. Joskus sanotaan, että ihminen on kömpelö ja kahdella jalalla liikkuminen on kömpelöä, niin ei se ole ollenkaan totta, että se on paras tapa liikkua. Ja hyvässä kunnossa oleva Masai-poika, nuori mies, pystyy juoksemaan hengiltä vaikka antiloopin savannilla, että se voittaa sen kestävyyden takia. Että meillä on valtavan hienot, suuret, upeat aivot. Ja niiden alkuperä on ateisteille täysin hämärän peitossa. Mistä tietoisuutemme tuli? Tietoisuuden olemassaolo on kaikista suurin tieteellinen mysteeri tänä päivänä. Kukaan ei tiedä, mitä tietoisuus on, siitä puhumattakaan, että mistä se tuli. Raamattu vastaa tähän hyvin napakasti. Ensimmäinen Mooseksen kirja 2.7. Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen, ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. No tässä se on. Me ollaan eläviä sieluja. Jumala teki meidät sormillaan maan tomusta, mutta se, mitä hän teki sen jälkeen, niin hän ei tehnyt millekään eläimelle sitä. Hän puhalsi tekemänsä ihmisen sieraimiin elämän hengen, ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. Ihminen on elävä sielu, ihminen on tietoinen, ihmisellä on iankaikkisuuden kaipuu sydämessään. Ihminen omaa oma tunnon, että me tiedetään milloin me ollaan tehty väärin ja milloin oikein. Että tämän tietää kaikki kansat, että olisitte kristittyjä tai ei, niin kaikki niin sanotut pakanakansatkin tietää, että nyt meni niin kuin pieleen. Että semmoinen vaistomainen oikea ja väärä on meissä siellä kuoren alla, mutta se on siellä kuitenkin, että me kaivataan niin kuin vapautumista synnin tuskasta. Että tässä se ongelma on, että kun kristinusko hylätään, niin tämä ei ihmistä lähde, ihmistä piinaa, että kaikki ei ole hyvin, mun oma tunto on huono, mua piinaa joku, niin ainoa mikä voi vapauttaa siitä huonosta omatunnosta ihmisen, niin on Jeesus. Ja jos ei sitä tarjota, niin ihminen vaipuu masennukseen ja mielenterveyshäiriöihin ja päihteiden ja alkoholin käyttöön, niin kuin me nähdään kaikkialla, että ei ole mitään muuta vastausta tähän ihmistä piinaavaan ahdistukseen kuin Jeesus. Tämä on niin kuin selvä homma, että me ollaan eläviä sieluja ja sitten me saadaan pyhä henki, kun me tullaan uskoon ja kun Jeesus lähti täältä, niin hän puhalsi ei koko kansan päälle, vaan opetuslasten päälle ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Kun ihminen tulee uskoon, niin hän saa pyhän hengen ja joka on sen kokenut, niin tietää, mitä se tarkoittaa. Että pyhä henki lohduttaa, opastaa ja auttaa ja se on se, minkä Jeesus sitten antaa, kun hänen uskoo. Se usko on niin tärkeä elementti tässä, että meillä on seurakunnat täynnä valitettavasti ihmisiä, jotka kuvittelee olevansa uskossa, mutta ei ne ole uskossa, kun niiltä puuttuu pyhä henki. Ne on tämmöisiä, että ne rakentaa itselleen semmoista Jumalaa, joka täyttää heidän toiveensa ja toimii niin kuin he haluaa. He sanoo, minä uskon, mutta en minä usko kirkon tavalla ja metsä on minun Jumalani ja muuta hölynpölyä. Niin ihmisellä joko on pyhä henki tai sitten ei ole. Että tämmöiset ihmiset, jotka suosii syntiä ja kehottaa tekemään syntiä, niin kuin nykyään seurakunnissa on, vaikka kuinka paljon, niin
heillä ei ole pyhää henkeä. Tämä on niin kuin lääkärin kannalta silleen helppo, että lääkärihän tykkää tehdä diagnooseja ja tämä on musta paras diagnostinen kriteeri, että ihmiset, jotka siunaa syntiä, niin heillä ei ole pyhää henkeä, koska jos ihmisellä on pyhä henki, niin ei hän voi siunata syntiä. Kuinka yhdestä solusta voi tulla satoja erilaisia soluja? Kaikissa meidän soluissa on sama tiedosto, sama DNA, precis sama, mutta sieltä tulee kuitenkin yli 300 erilaista solutyyppiä ja kudostyyppiä, niin se johtuu siitä, että se tieto, että tämä yksi ainoa solu, niin siitä tulee niin kuin 300 täysin erilaista solua, niin sydänsoluja, hermosoluja, immuunijärjestelmäsoluja, niin se on siellä epigeneettisessä tiedostossa, joka on viime aikoina löytynyt, että meillä on tiedostoja niin kuin valtavasti siellä DNAn ulkopuolella. Kuka suunnitteli lihassolut? Tuossa jos katsot tätä lihassolua, niin tämä on tavattoman monimutkainen. Tämä on kuitenkin sama DNA tuossa kuin vaikka hermosolussa tai munuaissolussa, niin nyt me tiedetään, että se tieto, joka tekee tuon lihassolun, niin se tulee sieltä epigeneettiseltä puolelta, että se on se järjestelmä, se niin sanottu softa siellä solussa, joka määrää, mistä sitä solua luetaan. Ja tämä on hyvin tärkeä asia ymmärtää, että me ollaan täynnä tietoa, meissä on niin valtavasti sitä tietoa sen DNAn ulkopuolella ja miten sitä käytetään, niin se on arvotus vielä paljolti, mutta pikkuhiljaa me ruvetaan niin kuin ymmärtämään, että minkälaisia tietopankkeja me ollaan, kun sieltä vedetään tuosta. Tässä on se kuva, missä tapahtuu tuolla ylhäällä vasemmalla tuon munasolun ja siittiön yhteenmeno. Siinä yhdistetään mies ja nainen tulee yhdeksi lihaksi, eli miehen ja naisen sukusolujen yhtymisestä tulee lapsi, niin että niin kuin Raamatussa sanotaan, niin alussa Jumala loi miehen ja naisen ja he kaksi tulivat yhdeksi lihaksi. Niin se on just niin, että tuossa miehen liha eli siittiö eli naisen liha munasolu niin kuin muodostuu lapseksi. Ja siitä tulee sitten tuollainen totipotentti solu, kun se lähtee kasvamaan siinä alkiona ja tulee tämmöinen blastokysti ja siellä sitten nämä solut jakautuu sille, että tiedetään jo tuossa vaiheessa, mille puolelle tulee pää ja mille häntä ja mille oikea puoli ja vasen puoli, niin ne asettautuu tolleen ja sitten tulee tämä sikiö, jos on sitten nämä 300 eri solutyyppiä, mutta huomaa, että kaikki on lähtöisin samasta yhdestä solusta, jos oli sama DNA ja kaikilla näillä erikoistuneilla 300 solulla on ihan sama DNA, mutta se tieto, että mitä ne tekee ja minkä näköisiä ne on ja miten ne toimii ja miten ne kuuluu tähän järjestelmään, niin se on kaikki siellä epigeneettisen tiedon puolella. Ja tämä epigeneettinen tieto, sitä haettiin vuosikymmeniä kuumeisesti ja ihmeteltiin, missä se on, mutta se on nyt viime vuosina löytynyt ja tämä on mullistanut koko biologian ja biologia on muuttunut informaatiotieteeksi. Ja se tosiasia, että kaikki on informaatiota, niin on mullistanut koko biologian. Ja tämä kryptatun eli koodatun informaation olemassaolo, joka nyt on löytynyt, niin todistaa 100% varmuudella, että nämä tiedostot on luotu, koska tämmöinen kryptattu koodattu informaatio, joka yhdestä solusta pystyy tekemään 300 täysin erilaista tuotetta niin kuin samalla DNAlla, niin todistaa vuoden varmasti, että kaikki on luotu, eikä luominen ole tapahtunut sattumanvaraisten mutaatioiden ja luonnonvalinnan avulla. Tämä on aivan selvä asia tänä päivänä, että on hyvin vanhanaikaista puhua darwinilaisesta evoluutiosta enää. Raamatun arvovalta on palautettu. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.